Moikka ja terveisiä mun takapihalta. Mä sain just laitettua pyykit kuivumaan ja nyt mä nautin täällä auringonpaisteessa teekupposta. Kiitoksia ihan kaikille, jotka äänesti mua. Oli ihan älyttömän nastaa olla mukana. Kauhean moni on kysynyt multa, että minkä ihmeen takia mä tuuletin niin paljon, kun mä putosin, mutta niin siihen oli tosi painava syy ja se oli se, että kun mä emmin jo hirveästi, että uskallaks mä edes lähteä koko kilpailuun ja mä en halunnut edes ajatella, että se on mikään kilpailu, vaan ennemminkin, että se on mahdollisuus päästä vähän pitää hauskaa ja nähdä siellä Arjaa ja Kristaa ja Roopea ja Lauraa ja tutustua uusiin hyviin tyyppeihin ja niinhän siinä kävikin. Ja mä pyysin ja oikeastaan rukoilinkin, että voi että kun vois vaan tulla 2 jaksoon. Että mulla on kuitenkin äitiysloma meneillään ja mulla on täällä kotona kädet täynnä hommaa ja mä suunnattomasti nautin tästä ajasta. Mut eipä sillä, olipa ihana mahduttaa tollanen pieni sekoilu tonne mamma-arjen väliin. Nyt jaksaa taas olla täällä kotona. Tää on oikeesti niin hienoa. Aurinko paistaa ja ei mitään vettä sada. Tää on nyt niinku ois kesä. Mulla on pitkähihainen päällä, mut voisin olla tässä kyllä ihan teepaita sillanikin. Mut ei kai siinä. Nyt pitäisi olla ehkä jossain treeneissä. Mut mun ei tarvikaan. Ihanaa kevättä teille kaikille. Mullakin alkaa täällä jo ole vähän puskissa, kukaan tynkää ja vielä tarvii odottaa, että toi nurmikko tossa vehreytyy ja sillä lailla. Kaikkea hyvää kaikille. Ootte ihania. Terkkuja. Pimpeli pom.